Suomi kohtasi 1600-luvun lopulla suunnattoman katastrofin, johon liittyi autioituneita tiloja, vaeltavia kerjäläisjoukkioita, hautaamattomia ruumiita teiden varsilla sekä jopa kannibalismia. Nälkäkatastrofi tunnetaan suurina kuolonvuosina, kenties Suomen historian tuhoisimpina tapahtumina. Vuoden 1695 kesä tuli hyvin myöhään. Kesä, joka lopulta tuli, oli kylmän kolea ja sateinen. Joistakin paikkakunnilta kantautui huhuja jopa läpi kesän jatkuneista sateista. Myöhäisen kesän vuoksi viljaa ei ehditty kylvämään ajoissa, ja siellä missä kylvö saatiin edes jotenkin tehtyä, jatkuvat sateet ja erittäin aikaisin saapuneet syyshallat veivät sadon. Lyhyt ja sateinen kesä yhdessä aikaisten hallaöiden kanssa oli tuhoisa yhdistelmä maataloudesta eläville ihmisille. Huono sato vei leivän tulevalta talvelta, mutta pahimpana oli tulevan kesän siemenviljan loppuminen. Täysin pilalle mennyt sato tiesi vaikeuksia myös tulevana vuotena. Kesä 1695 oli omituisen sateinen ja kylmä. Vähintään yhtä omituinen oli seuraava talvi, joka oli sateinen ja lämmin, jopa niin lämmin, että suomalaiset luulivat kevään tullen poikkeuksellisen aikaisin. Usko kevään saapumiseen tiesi kuitenkin katastrofin syvenemistä, sillä takatalvi iski jo kevätkylvöjen alettua. Takatalvi peitti Suomen lumeen ja pilasi kylvetyn sadon. Edellisen kesän tapaan vuoden 1696 kesä satoi kaatamalla, jolloin tulvat seisoivat pelloilla syksyyn saakka. Yksittäisestä huonosta kesästä Suomessa oli totuttu selviämään, mutta 2 sadon menetys tiesi nälkäkatastrofia, jollaista ei maassa ollut ennen nähty. 1600-luvun suurvalta Ruotsissa huonoja kesiä oltiin kyetty tasaamaan valtakunnan laajuuden avulla. Huono kesä Suomessa oltiin kyetty kompensoimaan Virosta tai Liivinmaalta tuodulla viljalla tai päinvastoin. Vuodet 1695-96 olivat kuitenkin säiden puolesta surkeita koko Euroopassa, ja sato menetettiin isoksi osaksi myös Ruotsin Baltiassa sekä Pohjois-Ruotsissa. Hyvästä sadosta ei voitu puhua edes kaikkien eteläisempien maakuntien, kuten Skånenkaan osalta. Nälkä alkoi uhata jopa aatelisia ja pääkaupungin Tukholman suurporvareitakin. 2 vuoden sadon mentyä piloille ihmiset joutuivat teurastamaan karjansa ja lähtemään liikkeelle kerjäämään. Valtaisat kerjäläislaumat vaisivat läpi synkkien metsien, erityisesti Kainuussa ja Pohjois-Karjalassa, jossa katastrofi oli pahin. Nälkiintyneitä ihmisiä kuoli hyiseen vaellukseen talven 1697 aikana, ja maanteiden pientareet täyttyivät ruumiista. Joillekin tiloille ihmiset kuolivat taloihinsa, joista heidät vasta kevään tultua löydettiin. Useat seurakunnat joutuivat kaivamaan joukkohautoja suuren kuolleisuuden vuoksi, eikä kaikkien vainejen alkuperää kyetty edes selvittämään. Nälkä ajoi ihmisiä myös rikoksiin. Aittoihin murtauduttiin ja karjaa varastettiin teuraaksi. Ihmiset joutuivat syömään olkia, jäkälää ja ruohoa, sillä jopa pettuleivästä oli tullut luksustuote. Epämääräinen korvikeravinto sai ihmiset sairaiksi ja harhaisiksi. Kaameimmissa tapauksissa nälkiintyneet ja harhaiset ihmiset tekivät jopa murhia saadakseen ruokaa. Eräässä tapauksessa Kainuussa muuan ruoan perässä vaeltanut mies murtautui syrjäiseen maataloon ja tappoi kirveellä talon paikalla olleen naisväen ryöstääkseen jäljellä olevan ruoan. Erään makaberin tarinan mukaan taas muuan nainen murhattiin taloonsa, jossa ruumis löydettiin itkuisten lastensa ympäröimänä. Viranomaiset eivät katsoneet rikoksia läpi sormiensa edes kurjimpina kuukausina, vaan varkaukset päätyivät oikeuteen ja murhiin syyllistyneet tuomittiin kuolemaan. Ryöstömurhat olivat toki harvinaisia, mutta kertovat osaltaan ihmisten äärimmäisestä epätoivosta. Nälkävuosien karmeimmat tarinat kantautuivat itäisen Suomen kaikkein syrjimmiltä seuduilta, jossa joidenkin nälkiintyneiden kerrottiin syyllistyneen kannibalismiin. Joidenkin tarinoiden mukaan jopa yksittäisiä murhia tehtiin ihmislihan vuoksi.
Viljasadon lisäksi epätavalliset sääolot tuhosivat suuren osan marjasadosta. Poikkeukselliset säät Euroopassa olivat myös häirinneet suolan keräämistä ja suolan hinta lähtikin hurjaan nousuun kaukana Pohjolassa. Suolan puuttuminen taasen esti ruoan säilymisen, joka kurjisti tilannetta entisestään. Suurten kylien lähettyvillä olevat vesistöt puolestaan kalastettiin nopeasti loppuun, eikä riistaakaan lähimetsissä riittänyt loputtomiin. Oikulliset sääolot saivat myös metsäkanalintujen kannat laskuun. Nälkäkuoleman partaalla vaeltavat ihmiset eivät myöskään kyenneet enää suunnattomiin ponnistuksiin hankkiakseen ravintoa metsästä. Kuten todettua, pettuleivästäkin tuli luksustuote ja ihmiset söivät metsästä usein epäterveellistä ja ihmisravinnoksi sopimatonta materiaalia, joka aiheutti suunnatonta turvotusta ja hengenvaarallista ripulia. Kerjäläislaumojen mukana erilaiset kulkutaudit alkoivat levitä, joka nostatti myös eteläisen Suomen kuolleisuutta, vaikka Varsinais-Suomessa ja Uudellamaalla ei muuten varsinaiseen nälkäkuolemaan ajauduttukaan. 1600-luvulla ei sosiaaliturvaa tunnettu, mutta Ruotsin valtio yritti kaikesta huolimatta auttaa ihmisiä. Nälkävuosien alkuaikoina tilanteesta oli huonojen yhteyksien vuoksi mahdotonta saada kokonaiskuvaa, joka osaltaan hidasti avun lähettämistä. Monimutkaisiin tulleihin ja säätöihin pohjautunut 1600-luvun valtio oli myös aluksi haluton muuttamaan kauppasääntöjä, mutta katastrofin laajuuden selvitessä säännöistä luovuttiin ja viljakaupan esteet poistettiin. Suomen läänien lisäksi varsinainen Ruotsi kärsi myös nälästä, eikä korvaavaa viljaa saatu tarpeeksi edes Baltian provinsseista. Suomen tilanne muuttui kuitenkin kaikkein kurjimmaksi Itämeren jäädyttyä. Maantiekuljetukset Pohjanlahden ympäri eivät olleet mahdollisia ja talvella Suomi oli käytännössä eristyksistä muusta Ruotsista. Viljan hinta kohosi taivaisiin ja lopulta oltiin tilanteessa, jossa edes raha ei pelastanut, sillä ostettavaa viljaa ei yksinkertaisesti enää ollut. Ruotsista avuksi lähetetty siemenvilja ei myöskään auttanut, kun sateet ja syyshallat pilasivat sadon. Pitkittynyt talvi puolestaan piti meren jäässä ja apuvilja saapui liian myöhään kylvöjen kannalta. Lopulta koitti kesä 1697, joka oli poikkeuksellisen lämmin. Säiden puolesta sato olisi ollut hyvä, mutta tuhannet maatilat olivat autioituneet ihmisten lähdettyä kerjäämään tai asukkaiden kuolleen. Siemenviljasta oli edelleen pula ja vasta seuraava kesä 1698 alkoi tuomaan helpotuksen. Tarkkaa arviota kuolleiden määrästä on mahdotonta saada, mutta joidenkin arvioiden mukaan jopa yli 100 000 tai jopa 140 000 suomalaista kuoli nälkävuosien aikana. Suomessa oli tuolloin 500 000 asukasta, joten 20–30% väestöstä menetti henkensä. Lukua voisi verrata siihen, jos nykypäivänä Suomi menettäisi koko pääkaupunkiseudun väestön. Kyseessä olikin Suomen historian tuhoisin tapahtuma, jolle eivät esimerkiksi sodat vedä vertoja. 1700-luvulla Pohjolan ja koko Euroopan lämpötila alkoi nousta ja Länsi-Euroopasta alkoi levitä Ruotsiin tehokkaampia oppeja maatalouteen sekä uusia lajikkeita, kuten peruna. Nälkäkatastrofia ei koettukaan seuraavaan 180 vuoteen ennen 1800-luvun suuria nälkävuosia.